tällä hetkellä kehitetään tosi paljon kaikkea uutta ja toi laivapuoli, mikä on vähän jämähtänyt, niin sitä pitäisi saada kehitettyä entistä enemmän ja suunnitteluprosesseja kehitettyä niin nuorille innokkaille, ketkä ei ole vielä opetellut mitään vanhaa hyvää tai huonoa tapaa, niin ja on innokkaat kehittämään asioita ja miettimään asioita uudelleen, niin sen tyyppisiä ihmisiä tarvitaan ja ennen kaikkea, että on kiinnostunut siitä, mitä tekee, niin pääsee aika pitkälle. Työyhteisö on tällä hetkellä erittäin avoin ja sinne on helppo uusien tulla mukaan ja pystyy vaikuttamaan asioihin ja omalla mielipiteellä on todellakin merkitystä, että halutaan viedä asioita yhdessä eteenpäin. Tämän alan ihmiset pääsee kyllä meillä tekemään ensinnäkin sitä, mitä haluaa ja nyt on töitä niin paljon, että jokaisen panosta tarvitaan näiden töiden hoitamiseen, että ei kannata pelätä, onko laiva taustaa vai ei. Pärjää varmasti, jos on vähänkin kiinnostunut.